Morjesta, Maku. Terve. Miten urheilutoimenjohtaja summaa AC Oulun kautta tähän mennessä? Alkukausi sujuu hyvin, mutta nyt on ollut sitten vähän vaikeampaa. No, äkikseltä mietittynä, niin jos ajatellaan pelkästään niin tuloksia, niin siinä oli alkukaudestakin semmoinen viieotteluputki, jossa saatiin vain yksi voitto. Eli niin tuloksellisesti alkukaudellakin oli tietenkin näitä vähän hankalampia jaksoja, niin oikeastaan jokaisella joukkueella Veikkausliigakauden aikana niitä aina mahtuu. Nyt on taas samantyylinen menossa. Mitä itse niin miettii enemmän on se, että miten me saadaan joukkueesta sen näköinen, mitä seura-arvot on, niin vielä enemmän taisteleva ja rohkea. Lähinnä tollaisia ajatuksia mulla on mielessä. Viimeisin käänne huonompaan tapahtui tuossa elokuulle tultaessa. Mihin te olette paikallistaneet syyt siihen? Tuo sattuu kuitenkin siihen samaan aikaan, kun Duarte ilmoitti, että hän ei jatka. Niin onko tässä yhteyttä näissä asioissa? Tämä sivusta katsottuna saa helposti semmoisen vaikutelman. Niin, kyllähän sen ymmärtää, että sit kun tapahtuu vähän isompia asioita, niin aletaan ehti syy-yhteyksiä. Itse asiassa milloin niin sanottu tuloskunto kääntyi laskuun, oli se Honkapeli vieressä ja se oli heinäkuun loppupuolta. Mä uskon ainakin itse siihen, että mitkä vaikuttaa otteluiden lopputulokseen eniten, on se, miten pelaajat valmistautuu harjoitteluun, itse harjoittelu, mitä ollaan kauden aikana tehty, mitä ollaan tehty sillä viikolla lähellä ottelua, kokoonpanovalinnat, roolitukset ja sitten ei vähäisempänä, niin vastustajalla on aika paljon kanssa merkitystä, että nämä niin varmaan sitten vaikuttaa enemmän kuin sitten joku yksittäinen julkaisu tai ilmoitus, että joukkueen niin vastuuvalmentaja vaihtuu ensi kaudeksi. Niin, että se vastuu on kuitenkin viime kädessä joukkueella. Joo, ehdottomasti. Että mä oon täysin luottavainen siihen, että meillä on niin pukukopissa iso määrä ammattilaisia, jotka pystyy niin toimimaan kaikenlaisissa olosuhteissa. Joo. No nyt jälkeenpäin ajatellen, niin oliko tuo ilmoitus siitä, Duarten ilmoitus, että hän ei jatka tuossa kesken kauden, niin oliko se tarpeen? Se oli monen ihmisen toive, myös Ricardo itse, ja tokihan sitten täytyy ajatella, että tässä on pelaajasopimuksia loppumassa, valmentajasopimuksia loppumassa, ja Ricardo on ollut vahvasti mukana heitä hankkimassa, niin sitten semmoinen avoimuus tässä kohtaa on ollut paikallaan, ja se oli hyvä ratkaisu. Joo. No entäs nuo yleisellä tasolla urheilutoimenjohtajan näkökulmasta? Nyt on yhdessä jos toisessakin seurassa vaihdettu valmentajia. Miten kesken kauden, miten urheilutoimenjohtajana, niin miten sä voit yleensä valmistautua tuomassa? Voiko siihen? No, en osaa kommentoida muiden seuraajan joukkueiden tilannetta. Yleensä ottaen kaikkeen pitää pyrkiä valmistautua. Sitten toki se aikajänne aina määrittelee, että kuinka hyvin ja syvällisesti sen pystyy tekemään ja pitää olla monenlaista suunnitelmaa. Mutta joo, kaikkeen pitää pyrkiä valmistautumaan. Niin myös tähän. Joo, mutta onko se mahdollista? Ainahan se on mahdollista, joo. Mutta toki niin kuin sanoin, niin joskus se aikaikkuna on suhteellisen suppea, mutta siinä sitten pitää tehdä rohkeita linjanvetoja. Joo. No missä teidän uuden päävalmentajan rekrytointiprosessi on menossa tällä hetkellä? Kaipa se ihan hyvässä vauhdissa. Sä et sitä sen enempää kommentoi tässä? En mä. Joo. No miten se ajatus kulkee sitten sen uuden valmentajan suhteen? Onko ajatus, että joukkue jatkaa, seura jatkaa ikään kuin Duarten jalanjäljissä, vai tuleeko tässä jonkinlainen kehitysaskel johonkin suuntaan kenties? Miten se ajatus kulkee tuon suhteen? No, seura sisällä ollaan mietitty, että ihan niin kuin riippumatta tästä kaudesta, niin me halutaan niin kuin ensi kaudella olla monella niin kuin osa-alueella parempi. Ja yksi semmoinen niin kuin laajempi osa-alue on tietenkin, miten joukkue pelaa ja minkä näköinen ilme joukkueella on. Eli tässäkin halutaan, että sitten tuleva valmennustiimi, tämähän ei ole niin kuin yhden ihmisen show, mutta pääsee tarkemmin käsiksi siihen, että ihmiset tulee esim. Raattiin kattoon, niin ne huomaa, että hetkinen, joukkuehan on niin kuin oikeasti rohkea ja taistelee niin kuin arvojen mukaisesti. Ja se ero olisi kumminkin silminpistävä. Joo.
No, katsotaan sitten vähän tätä loppukautta. Suomen Cupin finaali jää haaveksi ja nyt on paikka QE Sakissakin uhattuna. Minkälaisen lopputulemaan urheilutoimenjohtaja Heikkinen on näistä lähtökohdista tyytyväinen? No itse niin henkilökohtainen mielipide on se, että me ollaan tehty muutos keskellä kautta ja sitten halutaan, että sillä on tietenkin joku vaikutus ja se vaikutus mun mielestä pitäisi olla semmoinen, että joukkue pystyy pitämään ne hyvät asiat, mitä on kauden aikana harjoiteltu, plus sitten muokkaamaan joitakin asioita niin, että sitten kauden parhaat pelit pelataan ihan loppukaudesta. Ja jos me siihen päästään, niin sitten todennäköisesti sijoituksetkin on semmoisia, että ne tyydyttää seuraa. Joo. No ensimmäinen näytön paikka nyt tulee tällä viikolla heti sunnuntaina. Teidän paikka mestaruussarjassa ratkeaa vieraspelissä FC Interia vastaan. Iso peli tietenkin. Kuin merkityksellinen tuo paikka QE:n Sakissa loppujen lopuksi teille on? Niin, tokihan HIK-peli oli tossa, että siinä oltiin uudella valmennustiimillä liikkeellä. Onhan se seuran tavoite ollut, että me ollaan QE:n Sakissa, että onhan siinä mielessä merkitystä. Että ja tässä tilanteessa, niin jos mietitään sitä tavoitetta, niin toki yhden ottelun lopputulos korostuu. Mutta sitten pitkässä juoksussa pitää myös pystyä ajattelemaan ja analysoimaan asioita niin kuin laajemmin.